Moi taas. Tässä olisi hyvä hetki Minnan vinkkeille. Mitä kannattaa ottaa matkalle mukaan? No, monien muiden asioiden lisäksi mä palaan taas tähän asiaan. Pallot. Täytyy sanoa, että ilman näitä palloja mä olisin kyllä jälleen kerran pulassa. Ensinnäkin helposti matkoilla tulee sitä istumista, lähinnä niin kuin lentokone, odottelua lentokentällä. Ja mulla ainakin selkä menee kyllä aika helposti tuntuu, että se jämähtää. Toinen on se, että kun mä oon esiintymismatkalla, niin eilisen illan show jälkeen mun kroppa on, miten mä sanoisin, aika lailla sen tuntunen, että on tehty jotain vähän ekstriimiä. Tänään mä oon tässä, kun on ollut vielä hyvin aikaa hotellihuoneessa, niin jälleen kerran pallot tänne. Mihin kohti selkää nyt eniten tuntuu olevan jumissa. Mä laitan ne pallot siihen ja esimerkiksi tänään niin mä oon vaan hengitellyt just siinä kohdassa, missä se eniten tuntuu. Ja siihen voi tosiaan jäädä vähäksi aikaa ja vaan hengitellä. Ei tarvi koko aika rullata, vaan oikeasti olla siinä vähän pidemmän aikaa. Sitten voi olla myös yksi pallo. Sitä voi laittaa johonkin just tiettyyn kohtaan niskassa. Voi myös hyödyntää sitä täällä reiden sivuilla, täällä reiden alla. Joten jos hotellihuoneessa on luppuaikaa, hyödynnä se oman kehon hyvinvointiin.